Eikö sä saa selkoa? Moi kaikki, tervetuloa taas uuden videon pariin. Tässä videossa me pelataan Rivalsia ja me voitais ekana mennä vaikka tänne shooting rangeen. Koska mä oon testannut tätä juttua. Joo, eikä slingshotin panokset menee siis tyypeistä läpi. Kattokaa. Se meni nyt. Mä voisin mennä yhteen duelsiin. Koska mä tein tän videon sen takia, että mä teen tässä videossa tän glitchin. Joo. Joten kansi katsoa video loppuun asti. Sitten Bowie Daggers Fist. Nyt menen tänne reunan päälle. Ei sinne pääse. Joo, eka roundi oli voitto. Vastustaja vivas. Alkaa me voidaan ottaa toinen, koska tää oli niin lyhyt peli. Mun seuraava Rivals-video, niin mä teen sen varmaan mun kaverin kanssa. Joo, vois tehdä. No mitä, nyt se waiting for players. Duel cancelled. Crossbow spray ja jotain randomeita joo noin. Vihdoin pääsi peli. Nyt ei toivottavasti tuu duel cancel. Taas! Miks koko ajan tulee näitä randomeita? No niin, nyt toivotaan, että mä pääsen peliin. Vihdoin. Oikeesti otettiin varmaan 2 minuuttia, että mä pääsen peliin. ...166 level. Toi on ihan ei splashia. Eka roundi voitto. Mikä tuo lentää?
toka roundi voittaa. Jotkut puheenpäät on tosi hyviä ja sitten jotkut on huonoja. Mutta ei kaikki ole hyviä kaikessa. Ei kun niin, mä unohdin käyttää sitä glitchiä. Ei. No patataan duels tällä vaan sitten. Ei, nyt me hävittiin taas toinen roundi putkea. Okei, mistä sä tiedät, että mä ärsytän sieltä? En mä ärsytä sieltä. Mä en ole ärsytä sieltä. En ärsytä sieltä. Sä tiedät, mitä tapahtuu. Mauna on tätä musiikkia aivan täysiä. Ei vaan, mä kuulen musiikkia. Mauna, kirjoita meille hiljaa. Nyt mä kyllä voi hävitä tää video. Sori jos tuo kuuluu mun veljen puhetta, koska mulla ja mun veljellä on yhteinen huone. Joo, vitsit. Nyt mä kyllä hävisin. Nyt mä voin hävitä kyllä tän. Ei! Mä hävisin. Toi on hyvä pelaa. Otetaan vielä yksi duelisti, koska mä en käyttänyt sitä glitchiä äsken. Tai ei se ole mikään glitchi, se on vaan sellainen juttu. ...58 level puhelinpelaaja. Mennään sitä nyt. Ei! RPG-spämmää. Näet mä vihaan. Mitä tää tapahtuu? Mitä? Häkkääjä. No ei kyllä häkkää varmaan. Mutta tää on spammer ainakin. Ei! Mä otan chattiin nyt tästä spammer. Mä ehdi. Sori jos mä rageen, koska mua ärsyttää nää spämmäjät niin paljon. Ei! Tää spammer oikeesti, tää menee mun hermoille. Eikö niin, tässäkin mä unohdin käyttää sitä huijausjuttua.
Eka roundi voitto. Tai ei eka roundi, mutta joo. Tiedätte varmaan mitä tarkoitin. Ei nyt mä häviin kyllä. Nyt mä kyllä häviin. Ei! Joo, mua ärsyttää niin paljon. Miten toi voi sanoa, että se ei oo? Mulla on videollakin todiste, että se on spammer. Kaikki katsojatkin näkee. Toi konepala. Mennäänkö? Yes, tuli konstuk. Yes, eka roundi. Voitto. Tällä kertaa oli oikeesti voitto eka roundi. Yes, pääsin. Vähän etutukkaa tosta leikataan. Koska mä sanoin joskus noin, koska nää kuulostaa ihan saksilta. Kuunnelkaa vaikka ihan saksien kuulostaa. Joo, noniin. Mutta mä julkaisin sellaisen YouTube-shirtin, missä lukee, että Minecraft-video tai rivaus. Niin menkää äänestää siihen. Nyt ei vetänyt yhtään damagea meihin toi vastustaja. Nyt on match point. Ei! Nyt me hävittiin. Mä en oo kertaakaan YouTubessa voittanut 5-0 peliä. Ei! Me voidaan hävitä tää. Vaikka me ollaan 4-2 häviöllä. Ei kun voitolla siis. Yes, voitto. Ja mulla on siis ihan kohta tosiaan synttärit, niin paras tapa tukea mua on tykätä tästä videosta ja tilata mun kanava. Mut se ois moro, nähdään seuraavassa videon parissa. Moikka!